Moro, mitä Jesse? Jees, lähetään kahvin. Lähetään. Tällä videolla mä vastailen teidän kyssäreihin, mitä olette laittanut mulle IG-divessä, niin let's go. Kuvaatko sen? Kuva. Eka kyssäri, lohilaatikko vai saviruukku? Tää on suht vaikee. Mut kyllä mä ehkä kallistun enemmän tohon lohilaatikkoon, kun mulla on aina nälkä. Eli lohilaatikko. Ja seuraava. Jos kävelen sua vastaan, niin tykkäätkö, että sua moikataan? Moi saa aina moikkaa ja mä kyllä moikkaan takaisin. Ja saa tulla jutteleekin, että siinä ei ole mitään ongelmaa. Että saa. Ja mikä on mun toinen nimi? Skip, ei vaan. Mun toinen nimi on Einari. Joten Ville Einari. Paras maa tähän mennessä, missä mä oon käynyt. Olin tossa 4 vuotta sitten about, vai 5 vuotta sitten reppureissaan mun kaverin kanssa. Me oltiin Thaimaassa ja Indonesiassa, niin varmaan Indonesia on jäänyt parhaiten mieleen tähän mennessä. Se on ollut kyllä paras. Mistä tulee nimi Eikan tukku? Eikan tukku tulee siitä, kun me oltiin tulossa. Oltikohan me tulossa festareilta? Ja me mietittiin mulle uutta IG-nikkiä. Niin kaveri heti takapenkiltä, että pistä Eikan tukku. Niin sit se tulee. Eikan tukku, se on ollut mun IG-nikki joskus. Seuraaviin kyssäreihin me mennään nyt tohon Stydille Myskille, niin mennään kahville tohon Jäke Huvilaan. Eli nyt me tultiin Stydärille tähän Jäke Huvilaan ja jatketaan kyssäreiden parissa. Mikä mä oon ammatiltani? Mä oon puuseppä. Puuseppä on mun ammatti, mutta tällä hetkellä teen asentajahommia järven päässä. Mitä siistiä haluaisit vielä elämässä saavuttaa? Löytäisin semmoisen ammatin, mistä mä tykkään, mikä ei tunnu duunilta. Niin se on semmoinen iso juttu varmaan, mitä mä haluaisin tällä hetkellä saavuttaa. Mikä on mun unelma? Unelma olisi olla valokuvaaja ja asua ehkä joskus ulkomailla ja sitten taisi reissaa tosi paljon. Jompikummin. Minne haluaisit matkustaa seuraavaksi? Losi, Jenkkilää, Jenkkeihin, koska mun kaveri muutti sinne just, Anton, niin sinne olisi kiva päästä vaikka sitä ja mä en oikein käynyt Jenkeistä. Pelkäätkö tulevaisuudessa jotain? En. En todellakaan, ei saa pelkää mitään. Se tuo mitä tuo ja niillä korteja pelataan, mitä sieltä tulee. Minkälaisia mahdollisia haaveita sulla on koulutuksen suhteen tulevaisuudessa? Mä en mene mitkään kouluun ainakaan. Mä yritän nyt päästä valokuvaajaksi ja rakentaa sitä puolta. Ja mulla on tää Jesse Mann tässä opettamassa mua. Ja jotain pieniä kursseja voi olla, että mä käyn kameroihin liittyen, mutta en mitään sen ihmeellisempää. Olitko ajatellut PT-uraa? Mä oon kyllä joskus ajatellut sitä. Silloin kun mä asuin 2 vuotta Espanjassa, niin siellä mä reenasin tosi paljon, mulla oli oma valmentaja ja mun piti lähteä kisailemaan. Niin siinä samalla tuli mietittyä, että jos kävisi jonkun koulutuksen, että voisi olla PT, mutta sitten mulla meni paikat rikki, polvi hajos, niin sitten se vähän jäi. Mä reenaan edelleen, mutta sitten en ehkä niin intensiivisesti mitä silloin. Mikä on sun positiivisen elämänasenteen salaisuus? No jos tulee jotain negatiivisia juttuja vastaan, niin sitten ei ehkä lähde heti ajattelee pelkkää negatiivista siinä, että yrittää muuttaa sen jollain hassulta vaan positiiviseksi ja sitten kerää positiivisia ihmisiä sun ympärille ja elämään. Yrittää olla aina iloinen ja muistakaa olla nöyriä, se auttaa tosi paljon. Ja sit jatketaan. Seuraavat kyssärit on aika paljon Lavalandiin liittyviä. Eli ahistiko kamera tilassa? Ehkä ekana päivänä, mutta sitten ne jotenkin unohti sen jälkeen, eikä ne enää käynyt mielessä. Sitten se oli vaan peruslifea, siellä ei ollut mitään ihmeellistä, joten ei ahistanut. Olisitko valinnut Jannen, jos saisit valita kenet vaan? Mikä kyssäri tää on? Totta kai. Janne veli. Oisin valinnut. Mitä mietit ekaa kertaa, kun kuulit pääseväsi Lava Islandiin? Mä olin tosi innoissaan. Itse asiassa, kun mä saisin puhelun, niin
mä taisin huutaa töissä hän täysin. Se oli siistiä. Ja sit kun pääsi vielä ekaan porukkaan, niin se oli kyllä huikea juttu. Oliko mitään pelkoja palata takaisin Suomeen villasta? No ehkä vähän jännitti se, kun ei ollut mitään tietoa siitä, mitä täällä on tapahtunut. Ja sitten se, että mitä jengi ottaa vastaan. Ja ei mitään ihmeellistä. Vähän pelotti ehkä, miten vihaisia mun koirat on mulle, mutta ei mun. Mikä oli Jannen kanssa paras muisto? Janne veljen kanssa paras muisto, mitä hittoa? Ei sun nyt tuu mieleen mitään. Niin mä yritän miettiä, mutta kun mä keksin. Oliks se, no mun mielestä meidän kaikki jekut oli tosi siistee. Jekut oli jo tosi siistee. Ja sitten yksi, mikä mulla on jäänyt mieleen tälle jälkeenpäin, mitä mä en edes ajatellut, niin Bisse ja Bölliin reissun ajomatka takas. No se oli ihan huikea. Silloin niinku veli alkoi bondaa. Joo, silloin me ruvettiin ehkä kunnon bondaa siinä. Ja sitten ehkä meidän päikkerit oli aika jees. Päikkerit oli jo tosi jees. Mä en tiedä, kuinka paljon materiaalia niistä on näytetty. Niitä oli päivittäin useampia kappaleita. Joo, ne oli tosi jees. Niitä on paljon. Mutta ehkä se Bisse ja Bölliin takaisin matka tai sitten jekut. Joo. Mä oon annun veli oikeesti. No niin. Nyt kato se keskittää. Mikä on Laava-Islandissa parasta? No, kaikki ihmiset siellä ja sitten se koko kokemus. Ja villa oli aivan mahtava. Villa oli tosi jees. Sää. Tiesi, että täällä on kuitenkin miinus 20 astetta ja 100 vettä, niin se sää oli kyllä siellä erittäin hyvä. Ihmiset oli tosi hienoa. Koko setti oli jees. Mikä sai sut lähtemään Laava-Islandille ja oliko se menemisen arvoista? No ihan ekana se kokemus. Sitten mä mietin jossain vaiheessa, että ehkä sieltä oikeasti voisi löytää jonkun naisen. Mut kokemus ehkä ihan ensin siellä ja tutustuu uusiin ihmisiin. Ja itekin lähtisin uudestaan, jos olisi mahdollisuus. Mä oon miettinyt, että sinne ei kyllä näinkin päästä takaisin, että se harmittaa. Että se oli kerran elämä kokemus, mutta ei. Minuutin hiljaisuus. Laavalla muistoille. Onko sun ja Jannen välillä jotain? No siis ei oo mitään. Siis se on ihan kavereet vaan. Rendei. Veljet with benefits. Joo. Miten sun ja Jannen bromance alkoi? No, mä voin kertoa ihan alusta. Ai. Ensimmäinen hetki, kun mä tulin sinne villaan, astelin ne portaat ylös. Mä näin ne 5 naista siinä seisomassa. Ja sit mä näin Eikan siellä takana, joka hymyili. Siellä oli varmaan leven hymy, minkä mä oon ikinä nähnyt. Mä varmaan ensimmäisen minuutin ja vaan katsoin Eikkaa. Mut kyllä mä sitten ne naisetkin siinä näin. Mut silloin varmaan mä huomasin, että niinku, tossa tulee mun veli. No ihan tossa tulikin. Aiotko mennä uudestaan TV-ohjelmaan? No siis meitähän on tulos TV:llä. En mä tiedä. Mä ehkä ihan vielä. En mä usko, mutta jos joku sopiva tulee, niin ehkä. Tiedätkö se ohjelma, missä reissataan sitä maailmaa ja tehdään niitä tehtäviä? Joo, ei kai Janne. Niin, maailma ympäri 30 vuodessa. En tiedä. Niin. En mä tiedä, mihin meidän vastataan. Jännäks tehdä? Eli on vaan. Kot jatkuu taas. Mä lähdetään ottaa vähän happea, nähdään ihan just. Joo, mä jään tänne sisälle, että mä en tosiaan. See ya! Sit taas jatkuu. Tää kysytään, että mikä on mun lempikoirarotu pitbulliamstaffeihin. Aika lailla, koska mulla on itelläni niitä. Kuinka monta sisarusta mulla on? Mulla on 2 veljeä ja 1 isko. Mitä mä harrastan? No, valokuvausta ja kuntosali. Kuinka pitkä mä oon? 179,5 senttiä pidempi kuin Janne. Mitä mä teen vapaa-ajalla? No, kun mä pääsen töistä, niin mä menen yleensä salille suoraan, koska se on siinä vieressä. Onko
Rock Centeri. Ja sitten siitä yleensä kotiin mä yritän ottaa minipäikkäreitä ja sitten vähän valokuvausta ja kavereitten kanssa ihan perushengailua. Mitä ihmeellistä. Mikä kamera ja miten mä aloin valokuvaamaan? Mulla on itselläni Sony. Ja miten mä rupesin valokuvaa? Mä laitoin joskus Jesselle viesti, että voisiko ottaa musta muutamia kuvia, että tossa olisi pari promokeikkaa. Ja sit me käytiin valokuvaamassa ja sit mä innostuin siitä itse tosi paljon ja siitä se lähti. Käytetyin emoji. No, mä oon ruvennut nykyään käyttää aika paljon sitä, en mie tiiä, emoji, koska en mä tiiä. Ja sitten mitä kaikkea mä oon harrastanut. Mä oon harrastanut jalkapalloa varmaan 8 vuotta. Sitten jääkiekkoa 3 treenit. Salibändiä 4 vuotta. Sitten mä oon harrastanut taekwondoa, brassijutsu, potkunyrkkeily, wing chungi, aika paljon itsepuolustuslajeja ja sitten näitä perusfutisjuttuja. Suosikki artisti kautta salibiisi. Salibiisi salilla mä kuuntelen aika usein Eminemiä. Sitten paljon oot käyttänyt rahaa sun tatuointeihin ja ootko laskenut monta niitä on? No en oo laskenut, niitä aika paljon. Rahaa mä oon käyttänyt varmaan 4 000 about. Minkä rotusia ja ikäisiä sun koirat on? Koko on staffi kautta jotain. Mä en tiedä, kun on pelastuskoiria, niin mä en osaa tarkkaan sanoa, että mitä kaikkea niissä oikein on. Ja sitten koko on 3 vuotta. Vähän päälle. Ja Simba. Simba on siinä amstaffi, pitbulli ja ehkä vähän lappista. Labradorin noutajaa. Ja se on 4 vuotta. Vuoden vanhempi kuin koko. Jos saisit olla yhden päivän kuka tahansa, niin kuka olisit ja miksi? Mä mietin tätä hetken aikaa, kuka mä voisin olla. Mut sit mä kaikki haluais aina olla jotain julkista tai jotain muuta. Niin mä halusin päivässä päästä varmaan mun koiran pääsisälle, kokon pääsisälle tai Simba. Koska mä halusin nähdä mitä ne ajattelee musta ja mitä kaikkea ne duunaa. Kylmä! Kiitos ihan sikana, että katsoitte ja laitoitte kysymyksiä. Näitä on aina ihan sikakiva tehdä. Ja teen tosi paljon lisää, että seuraavaksi tulee varmaan reissupätkää sitten. Vähän samantyylistä kuin viime, mutta vähän erilaistakin. Niin palataan asiaan ja hei hei, kiitos!